Sinikka-analyysi. Aragorn. Miltä tasapainoinen maskuliini näyttää? Tervetuloa Sinikka-analyysin pariin. Täällä tarkastelemme popkulttuurin hahmoja ja tarinoita hieman syvemmältä tasolta. Emme pelkästään sitä, mitä tapahtuu tarinassa, vaan sitä, millaisia ihmiskuvia ja arkkityyppejä ne meille heijastavat. Edellisessä analyysissä tarkastelimme maskuliinienergian varjopuolta. Puhuimme hahmoista kuten Al Bundy, Pulmusista ja Homer Simpson, jotka voivat tuoda rahaa pöytään, mutta silti eivät kanna todellista vastuuta. Tällä kertaa katsomme samaa teemaa toisesta suunnasta. Millainen on tasapainoinen maskuliini? Yksi popkulttuurin kiinnostavimmista esimerkeistä löytyy hahmosta Aragorn, Taru Sormusten herrasta trilogiassa. Aragorn on kiinnostava hahmo juuri siksi, että hän ei aloita tarinaa sankarina eikä kuninkaana, vaikka hänellä olisi siihen täysi syntymäoikeus. Kun tapaamme hänet ensimmäisen kerran, hän kulkee nimellä Strider, vaeltaja, ranger, joka liikkuu varjoissa ja suojelee muita ilman, että hänen todellinen identiteettinsä on keskiössä. Hän tietää koko ajan olevansa kuninkaiden sukua. Hänellä olisi oikeus Gondorin valtaistuimeen, mutta hän ei mene kaupunkiin julistamaan itseään kuninkaaksi. Hän ei käytä syntyperänsä vallan välineenä. Päinvastoin, hän elää vuosia kulkijana, tarkkaiden maailmaa ja itseään, ikään kuin varmistaakseen, ettei hän toista samaa virhettä, jonka hänen esi-isänsä teki. Yksi tärkeimmistä symboleista tässä matkassa on hänen miekkansa. Aragornin esi-isä Isildur katkaisi aikoinaan Sauronin sormesta vallan sormuksen, mutta samaan aikaan Isildur teki ratkaisevan virheen. Hän ei tuhonnut sormusta silloin, kun olisi pitänyt. Hän lankesi vallan houkutukseen. Miekka, jolla tämä tapahtui, Narsil, jäi rikkinäiseksi. Kun Aragorn katsoo tätä rikkinäistä miekkaa, hän ei näe vain esinettä. Hän näkee historian. Hän näkee sukunsa varjon ja kysyy itseltään ehkä tärkeimmän kysymyksen. Voisiko sama varjo elää myös minussa? Vasta myöhemmin, kun miekka taotaan uudelleen Anduriliksi, tapahtuu symbolisesti jotain merkittävää. Se ei ole vain ase. Se on menneisyyden virhe, joka kohdataan ja integroidaan. Ja vasta tämän jälkeen Aragorn alkaa todella astua siihen rooliin, johon hänen elämänsä on kulkenut. Tämä näkyy myös yhdessä hyvin pienessä, mutta merkittävässä hetkessä tarinan alussa. Elokuvassa on kohtaus, jossa Frodo näyttää sormuksen Aragornille. Hetken ajan Aragornilla olisi mahdollisuus ottaa se, mutta hän ei koske siihen. Hän sulkee Frodon käden sormuksen ympärille ja käskee pitämään sen piilossa. Hän voisi ajatella käyttävänsä sitä hyvään. Hän on kuninkaiden sukua, vahva soturi ja johtaja. Se on pieni hetki, mutta symbolisesti hyvin tärkeä. Aragorn ei halua valtaa, joka tulee oikotien kautta. Hän tietää, että jotkut voimat eivät ole tarkoitettu hallittaviksi, vaikka niitä yrittäisi käyttää hyvään. Ja juuri siksi hänestä voi myöhemmin tulla kuningas. Mutta Aragorn ei ole pelkästään soturi. Hänellä on myös vahva yhteys luontoon. Rangerina Aragorn on oppinut liikkumaan erämaassa, lukemaan maastoa ja seuraamaan jälkiä. Hän tunnistaa myös joitakin kasveja, joilla voi auttaa haavoittuneita. Hän ei ole yrttimestari, joka tietää kaiken luonnosta, mutta hänellä on riittävä ymmärrys siitä, miten ihmisiä voidaan auttaa hädän hetkellä. Tarinassa sanotaankin, lainausmerkeissä, kuninkaan kädet ovat parantajan kädet.
Tämä kertoo jotain tärkeästä hänen luonteessaan. Hän ei ole vain tuhoava voima taistelussa. Hän on myös ihminen, joka osaa suojella ja hoitaa elämää. Ja kaikkein tärkeintä on hänen tapansa kohdata kriisi. Siinä missä monet hahmot reagoivat impulsiivisesti, Aragorn pysähtyy, tarkkailee tilannetta ja tekee päätöksensä vasta sen jälkeen. Tämä vakaus on yksi hänen maskuliinisen energiansa tärkeimmistä piirteistä. Se näkyy myös hänen suhteissaan. Aragorn vetää naisia puoleensa, mutta hän ei käytä sitä energiana rakentaakseen identiteettiään. Éowyn rakastuu häneen, mutta Aragorn ei johdata häntä harhaan. Hän kohtelee häntä kunnioituksella, mutta pysyy lojaalina Arwenille. Hän ei ajattele, että hän vain ansaitsisi tämän naisen. Hän tietää, että jos hän todella aikoo seistä Arwenin rinnalla, hänen täytyy olla ihminen, joka kantaa vastuuta. Ei vain rakkaudesta, vaan koko siitä elämästä, joka heidän ympärilleen rakentuu. Ehkä juuri siksi Arwenin isä tuo hänelle uudelleen taotun miekan. Ei palkintona, vaan muistutuksena. Jos Aragorn aikoo kulkea tämän tien, hänen täytyy olla valmis astumaan siihen rooliin, johon hänen elämänsä kutsuu. Tämä näkyy erityisen selvästi trilogian lopussa. Kun Aragorn kruunataan Gondorin kuninkaaksi kaupungissa Minas Tirith, tapahtuu useita symbolisia hetkiä. Ensin Arwen saapuu haltioiden kanssa ja he kohtaavat toisensa pitkän eron jälkeen. Sitten saapuvat hobbitit. Kun Frodo, Sam, Merry ja Pippin näkevät kuninkaan, he yrittävät kumartaa hänelle, mutta Aragorn pysäyttää heidät. My friends. You bow to no one. Ja sitten hän kumartaa heille. Koko kaupunki seuraa hänen esimerkkiään. Se on hetki, joka kertoo paljon siitä, millaiseksi kuninkaaksi hän aikoo tulla. Aragorn ei rakenna asemaansa muiden alistamisen kautta. Hän tunnistaa, että ilman näitä pieniä hobitteja koko maailma olisi voinut kaatua. Ja tämä tuo esiin toisen tärkeän ajatuksen. Aragorn ei voita sotaa yksin. Sormusta ei tuhoa Aragorn. Sen tekee Frodo. Mutta ilman Aragornia Frodo ei koskaan pääsisi Mordoriin. Aragorn johtaa armeijan mustalle portille ja vetää Sauronin huomion pois, jotta Frodo saa mahdollisuuden suorittaa tehtävänsä. Se on hyvin erilainen sankaruuden muoto. Se ei ole yksin loistamista. Se on tilan luomista, jossa muut voivat onnistua. Tämä liittyy myös toiseen kauniiseen symboliin tarinassa, Gondorin valkoiseen puuhun. Kun näemme sen ensimmäisen kerran Minas Tirithissä, se ei ole elinvoimainen puu. Se on kuiva ja lähes kuollut runko. Oksat ovat paljaat, ikään kuin valtakunnan elämä olisi pysähtynyt siihen hetkeen, kun todellinen kuningas katosi. Puu seisoo keskellä kaupunkia muistutuksena siitä, että jokin on poissa tasapainosta. Vasta Aragornin noustessa kuninkaaksi uusi taimi löytyy vuorelta ja puu alkaa jälleen kukkia. Tätä voi katsoa monella tasolla. Tarinan sisällä se on merkki, että kuningassuku on palautunut, mutta symbolisesti se kertoo jostain syvemmästä. Kun johtajuus on vakaa, elämä voi palata. Kun maskuliininen rakenne ei enää perustu pelkoon, kontrolliin tai vallan väärinkäyttöön, ympärille voi syntyä tila, jossa elämä alkaa jälleen kasvaa. Valkoinen puu ei ala kukkia siksi, että joku pakottaa sen. Se alkaa kukkia, koska tasapaino on palautunut.
Tähän liittyy myös Aragornin kuningasnimi Elessar. Se tarkoittaa haltiakiveä, vihreää kiveä, joka symboloi parantumista ja elämän palautumista. On kiinnostavaa, että vihreä on monissa perinteissä sydämen väri. Vaikka Tolkien ei välttämättä ajatellut asiaa chakrajärjestelmän kautta, symboli on silti kaunis. Vihreä viittaa elämään, kasvuun ja sydämeen. Ja juuri sitä Aragorn tuo mukanaan. Hän ei herätä elämää voimalla. Hän herättää sen vakaudella. Ja ehkä kaikkein kiinnostavin kysymys on tämä. Miltä Aragorn näyttäisi nykymaailmassa? Koska suurimmalle osalle meistä maskuliinisuus ei enää tarkoita miekkojen kanssa kulkemista tai armeijoiden johtamista taisteluun. Aragornin energia ei kuitenkaan liity miekkaan. Se liittyy vastuuseen. Nykymaailmassa tämä voisi näkyä hyvin arkisissa asioissa. Se voisi olla mies, joka ei rakenna identiteettiään vallan, statuksen tai huomion kautta. Mies, joka ei kerää validointia ihmissuhteista, mutta joka seisoo vakaasti omassa elämässään. Mies, joka kantaa vastuuta, ei vain taloudellisesti, vaan myös emotionaalisesti. Hän ei pakene vaikeita keskusteluja. Hän ei vetäydy hiljaisuuteen, kun asiat muuttuvat hankaliksi. Hän ei myöskään manipuloi tai kontrolloi muita säilyttääkseen asemansa. Hänen voimansa näkyy siinä, että hänen ympärillään on turvallista olla. Ja ehkä juuri siksi Aragorn on yksi popkulttuurin kiinnostavimmista maskuliinisista arkkityypeistä. Hän ei yritä vakuuttaa maailmaa siitä, että hän on vahva. Hän kulkee oman varjonsa läpi ja astuu siihen paikkaan, johon hänen elämänsä kutsuu. Ja vasta silloin maailma alkaa tunnistaa hänet kuninkaana. Kiitos, että kuuntelit Sinikka-analyysin. Sukellamme uudelleen ensi sunnuntaina kello 4.44 iltapäivästä Lontoon aikaa. Nähdään silloin.